olemme Pohjois-Karjalassa Alakoitajoella ja vieressäni on RKTL:n tutkimusmestari Markku Gavrilov. Täällä on koko päivän pörrännyt helikopteri taivaalla ja mies on märkäpuku päällä kaalennut koskessa. Mitä täällä oikein tapahtuu? Täällä on tänä päivänä kunnostettu kutupaikkoja, tehty sorrastettu Järvilohelle kutupaikkoja, semmoista paikoita, mihin ei muilla konsteilla pääse. Ja tässä on nyt ensimmäistä kertaa kokeillut tämmöistä helikopterikunnostuksia. Minkälaiset kokemukset on tullut näistä helikopterikunnostuksista? No, helikopterikunnostus kuulosti jo heti alkuunsa toimivalta systeemiltä tämmöisillä vaikeilla paikoilla toimiessa. Ja ennakko-odotukset olivat suuremmat ja sanotaanko näin, että tämä tekninen toteutus on ollut vielä huomattavasti parempi kuin mitä osasin ennakko-odottaa. Eli tätä voisi ajatella helikopterikunnostuksia käytettäväksi myös jatkossa? No kyllä tämmöisillä paikoilla. Ja tämä toimivuus on näyttänyt, että tänä päivänä on saatu jo hirvittävä määrä aikaa ja seuraavan muutaman tunnin aikana saadaan taas oikein paljon. Järvilohi on uhanalainen kalalaji. Mistä järvilohen uhanalaisuus johtuu? Järvilohella, no tietysti se johtuu meidän voimalaitosrakentamisesta, mikä on estänyt järvilohen pääsyn lisääntymisalueelle. Ja lisääntymisalueet on vedensäännöstelyä, mikä on takia ollut tosi vähäisiä. Ja sitten paikkoja on toki kunnostettu. Aina ihmiskäden jälkeen ei ole vaan sitä, mitä järvilohen tai luontoa. Onko muita syitä järvilohen heikkoon tilaan voimalaitossa? No kyllä, varmaan, että sitten vuotuinen emokalapyynti määrä osoittaa sen, että esimerkiksi Kuurnassa saatujen emokalojen määrä on jatkuvasti vähän niin kuin pienentynyt, mikä viittaa, ja merkintätietojen mukaankin on saatu selville se, että kalastajien saalit on niin suuria siltä osin, että se kuormittaa tätä jo muunnekin kuvaalla sitä tietä kautta. No mitä voitaisiin tehdä, jotta pelastetaan järvilohi sukupuuta? No, siihen kai on tietysti, että monta vaihtoehtoa, mutta mitkä on sitten toteutettavia juttuja, niin lähinnä se varmasti lähtisi siitä järvilohen kalastuksen säännöstelystä. Se on sitten kaikkien eri tahojen asia päättää. Kaikkihan haluaa järvilohen eteen ponnistella, mutta siellä sitten voi joskus tarvita ihan radikaalitkin rajoituksia. No, täällä nämä tämän päivän helikopterikunnostukset on tehty Vattenfallin rahoituksella. Mitä ajatuksia se herättää sinusta? No se on hienoa, että Vattenfallin hoitaa ja kantaa korttia kekkoon tämmöisellä asialla, että se tekee mahdolliseksi tämän, mitä mikään. Kiitos.